Moikka! Eli kuvaan teille taas nyt videota. Nyt on perjantai. Meillä ei ole koulua, koska aamulla oli jäävaroituksia niin tietojäässä. Mikä oli ihan kiva, koska näin me vähän epäiltiin, niin en sitten tehnyt läksyjäkään. Et ihan kiva. Eli perjantai. Me ollaan lähes siskon kanssa käymään tuolla ihmisten ilmoilla. Tai no siis ihan kaupassa vaan käydään. Ettei muuta. Niin sellaista tähän perjantaihin. Ajattelin sitä vaan sanoa, että mä kerron tänne softballista. Niin en päässyt joukkueeseen. Että tänä vuonna 14 sijaan otettiin 11. Eli meitä oli yhteensä 14 junioria ja senioria. Niin 3 sitten karsiutui. Että no mä vähän niinku tiesin sen, että siinä vaiheessa tulee sellainen niinku, että hei, että oli kiva käydä. Tai niinku, että kiva, että kävit. Mut siis ei sillain niinku oikein kuulostaa ehkä itse rakkaalta. Mä tiesin, että mä en ollut huono. Mut se, että kun porukka on pelannut 10 vuotta, niin totta kai ne on vähän parempia. Niin joo. Ja sitten mitä kävi viime perjantaina viikko sitten. Monet pohkeet kramppas. Lepäsin sit lauantaina, sunnuntain kramppas taas. Viime viikolla oli vähän hieman havaikeuksia kävellä. Eli sit kun oli tryoutit nyt sit viime viikolla, niin oli vähän hankalaa panostaa. Et kyllä mä sit ajat juoksin niinku pesävälit ja 1-4. Mut onhan se vähän tuskasta. Tuli juostua kuitenkin ja annettua kaikkiansa mitä siinä kunnossa pystyi. Niin. Mut se nyt ei riittänyt. Että ei voi mitään. Juteltiin tossa siskon kanssa siitä, että kun käytiin kattoo listat aamulla, ketkä pääsi eilen aamuna, niin jotenkin silleen, tai siis tuntui periaatteessa ihan hyvältä, että koska porukka oli vähän shokissa siitä, että noin monta potkittiin ulos, niin jotenkin silleen periaatteessa kuulostaa hassulta, mutta kuulosti niin sanotaan, tuntui hyvältä silleen periaatteessa kuulla, että ne, jotka pääsivät joukkueeseen, niin oli tosi yllättyneitä, että kun mä en ollut päässyt. Tai siis silleen niinku, en mä tiedä, tuli vaan sellainen, että niinku kun en ollut huono siellä, sen tiedän. Ja tosi paljon silleen niinku, oli itekin yllättynyt, että osu palloa ja kaikkea, kun se on erilaista kuin samanlainen pesis. Niin sitten jotenkin silleen, olin tosi tyytyväinen. Mutta sit mä olin tosi yllättynyt siitä, että ne 2 muuta, jotka ei päässyt, ne oli toinen niistä ainakin. Tai siis molemmat törkeä hyviä pelaajia. Et se oli sit, piti vaan. Että sellaista sattuu. Mut niin, mun nenä kiiltää kivasti. Jos kuuluu mun äänestä, mun nenä on tukossa siis. Periaatteessa vähän niinku kipeäksikin tästä tullut. Nyt tulee silmät vuotaa. Niin että tällaista täällä. Muuten vähän silleen, ei muuta. Siis selkä mulla on ihan törkeä jumissa. Sanotaan nyt on tossa kun 2 viikkoa oli joka päivä melkein treenit, niin kyllähän se vähän siinä tulee heittäkäs ja ihan pieni hetki. Ups. Ja sitten glove, se hanskakäsi. Niin kyllähän se ottaa vähän tonne yläselkään. No kuitenkin joo. Mitäs? No, ei tässä auta mitään. Ei oo enää mitään lajeja nyt keväällä sitten. Et pitäähän omatoimista liikuntaa nyt sitten alkaa harrastaa enemmän. Joka päivähän mulla on sali se 40 minuuttia. Mitä vaatteiden vaihtolta jää. Pieni hetki. Tää on raskasta pitää tätä yhdellä kädellä. Huomasin siellä aikaisemmin videossa, kun mä pidin toisella kädellä, niin ei mitään kuulunut. Niin kokeillaan nyt näin. Niin pitää sitten ruveta itse käymään enemmän salilla. Kyllä tällaista.
mitäs muuta? Mulla oli jotain oikeastikin asiaa taas kerran. Jos ei muuta niin hyvää syntymäpäivää äiti. Okei, mä tiedän, että siihen on vielä 2 päivää. Mut mä en tiedä milloin mä laitan tämän vlogin. Maailman parhaalle äidille. Harmittaa, että mä en pääse synttärijuhliin. Kortti on tulossa. Lähti vähän myöhään. Anteeksi. Mut se on tulossa. Ajatus on tärkein. Ja huomenna itse asiassa pitäisikin skypitellä porukoiden kanssa. Ja niin. Mitäs? Mä nyt yritän miettiä. Mulla oli jotain. Nyt mä jäädyn ihan totaalisesti. No, en mä tiedä. Ei mulla nyt oikein hirveästi pitää mieleen. Viikonloppuna ei mitään erikoista. Sunnuntaina ehkä. Jos mä saan kyydin, niin ois vaihtareiden kesken laskettelemista tuolla Lynchburyssä, niin tää nyt kattoo, jos sinne sais se kyydin. Mä katsotaan ääni. Nenä ihan tukos niinku tänne asti ja sit koko otsa ja kaikkea. Joo. En tiedä. Että joo. Ups. Keikkaa. No. Mä nyt ehkä lopetan sitten, koska mä en keksi mitään. Mulla oli jotain asiaakin, mutta ei se mitään. Palaillaan taas joskus. Heippa!